Tämmönen paska. Ei mun mielestä Ei tää tuu täältä ohu. Eikä tuu. Ihan oikeesti. Mikä siellä Kyllä nyt on? Ette saa sitä kallista. pois sieltä vai? Kallista. Eikö se mukaan? Ei tää nyt rupee enää helppo ole. Täytyy ottaa. Enää! Vetäkää vittu kun se kansi on pois, alkakaa hihittäkö siellä. Ootako mä lopetan nauramisen? Mä vedän kyllä. Ai, ota kansi ylös. Kansi ylös. Ai vittu, mua sattumaa. Tää pitää varmaan se tuot kannen tuolta. Vesijohdot irti varmaan. Se on Hiljaa niin. nyt kun ei yhtään yötäkään. Se lähtee koko putkikin vittu. Se on siinä. Aha. Noniin, tuus ottaa kiinni toista päästä. Mä otan sit sen kannetkin. Sä kahvatkin. Se vettu Tuu helvetti. ottaa. On hiljaa nyt. Onko se... Haistaa nyt. Kiisuta mä lähetän, en mä tiedä vettä. Mene nyt. Mene. Ei me päästä tää. Aivan sama. Aivan. Mene nyt. Mene nyt. Mä putoon. Mene nyt. Vittu mene nyt. Olisit ottanut sen letku irti. Se ei edes haise vielä. Mene nyt. Joni, mitä sulla on tässä? Missä? Ainakaan kaara. Loppumatka nyt. Noniin. Mennään. No tuu nyt kaatamaan, siitä saadaan sit hyvää kuvamateriaalia. Ei se oo pahaa vielä haissukkaan, mutta kun saatana pohja tulee sieltä. Vedetäänkö nurit? En mitään. Mä olin vaan kantamisesta. Tonneko se vedetään? Noniin, tuu ottaa nyt. Vähän vie. Hyvää materiaalia. Vähän on. Haisee pahalta. Niin se haisee nyt pahemmalta toi alaskantaminen. Vie pois. Ottaa
kiinni nyt. Eihän minä takaisin kannata. Nostaa nyt tätä kantaa. Joo, joo. Ottaa tyyppi, sai se aika hyvälle. Kyllä mä kannan. Iso mies, munat ja kaikki. Se oli ihan sama juttu kuin silloin kun sä nauroit. Ei siitä mennä siitä tulla mitään. Se on ihan kauhea, tiiäks, nauraa toisen kustannuksia, mutta kun se on täysin käsittämätön asia, että se voi olla. Niin ja kato, mutta kyllähän sekin siihen tekee, haisee se nyt omassakin enää siinä sit samalla. Joo, mutta kato, kaikki se ei tee pahaa. Se on niinku eri asia. Totta kai se tekee pahaa. Kyllä mäkin yökkään, mutta ei ehkä ihan noin aikaisin. Eikö, toi on osittain se, kun se tietää, niin se hyökkää jo, kato se. Mihin tää vesijohto pitää mennä? Aivan sama. Se ihan sama. Anne laittaa kaikki johdot paikalle. Tonne. Tynnyriin.